No niin, Vaarasaari 27. Eteläkonne vesi. Tehdään tässä pieni video nyt sitten tästä myytävästä kohteesta. Terassille tultiin nyt ja tämmöstähän täällä on. Sisälle sitten. Elikkä tässä on tämmönen avoin ratkaisu tähän tupakeittiösysteemiin, niin saadaan kaikki neliöt näyttämään vähän niinku tilaavammilta. Markkinapäivät alkaa maanantaina K-Marketeissa ja luvassa on hurjia tarjouksia kautta maan. Tervetuloa! Talvimyräkkä pyyhkii talon yli ja lautasateet putkistavat projektia. Televisiota Alakulo pois. muuttaa Ellenin ja Jarin mielen eikä arkkitehdin toiminta helpota asiaa. Joo. Ja makuuhuoneen puoli on tuolla. Tulisijat. Takka ja hella on siinä vierekkäin. Ruokailutilaa siinä. Ja sisäkeittiö sitten on täällä erikseen. Eteinen ja vaatteita säilytyspaikkaa sinne. Toinen makuuhuone. Tämmönen. Tää niinku tästä sisältä sitten. Sitten lähdetään kävelemään tässä vähän ympäri. Niin tontti rajoittuu tuonne, missä noita kuusia oikeastaan rupeaa kasvamaan. Pikkasen vielä on sinne päin. Polttopuuta on lujasti täällä useamman vuoden tarpeet poltella. Ja sitten on tämä varasto tässä. Semmoista. Lisää puita. Nyt katsomassa tuo kalan käsittelypaikka ja sitten tulisteluhommia kanssa voi tehdä täällä sitten. Laavuhan tuohon vielä pitäisi tehdä varmaan sitten illan istujaisia varten. Tässä on nyt kerennyt. Joo, siellä on Pyysalo ja Pyysalo pien tuossa
asemalla ja sitten navettasaaria 2 näkyy. Sillä on Kosen jonkun metsähallituksen vai ely-keskus, mikä niitä hoitaa. Siellä on ihan tulistelupaikat. Laavu myös. Kaikki tuo mitä tuolla tästä kattoo, niin ikinä ei tuu mökkiä näkyviin tuohon. Tuolla on naapurin mökki, 100 metriä on rakennusten väli meillä. Joo, lähdetäänpä sitten katsomaan. Saunapuolta. Tuossa on tuo pienempi vene, mitä on käyttänyt tuossa kalastushommissa ja sitten tuolla on väliä 13-14 minuuttia, jotta vähän riippuu kaasuasennosta tänne tullaan pitkästä poista. Ei se nyt ole mikään mahdoton tehtävä kuitenkaan. Siinä on kalastustarvikelaatikko. Tuolla aurinkosähkösysteemiä ja vesipumppua. Tuommoinenhan tuonne ulkoapäin. Terassia ja sitten on tämä nukkumakamari. Mikä tää nyt sitten? Siinä on kamiina Narvin kamiina lämpiää aika nopeasti, vaikka talvellakin, jos tulee pilkkireissulla tänne. Sitten mennään saunan puolelle. Pukuhuone on tässä ja saunan puoli aukeaa tuolta. Tämmönen on tämä. Joo. Vuorin kilpi kasvaa täällä mukana. Mukavasti ei tarvii paljon hoitaa niitä. Mikä nyt on hyvä kyllä. Kerkeä tekemään vähän muita juttuja sitten. Tuossa on tuo rakoliiteri sitten. Silläkin on tavaroita, mutta on sinne yli puolet aina puitakin kyllä. Arkko tiiliä ostella, kun kehtaisi kaivaa kellari vaikka. Tavallinen puu se ihan tässä sitten. Ja tässä nyt on tämä metsää näkyy. Tässä on tätä mäntyä ihan, että voisi jotain hirsitöitäkin tehdä. Tästä on rajaa joku 40 metriä, jos ei 50 metriä vielä eteenpäin tuonne. Useita kymmeniä mäntyjä tuossa, että voisi harventaa jossain vaan. Saa puita ja tämmönen. Joo. Tämmönenhän tää.
Katsotaan vielä vähän tuoltakin päin sitten, kun kerran ruvettiin. Siinä oli 34 terassia, että mukava kesällä. Pääsääntöisesti kokataankin siinä. Joo, tämmönen esittely tällä kertaa. Tervetuloa katsomaan, jos kiinnostaa.